Viime kerralla ostan asuntoja podcastissa. Ja sitä rahakasvatusta on annettu ihan sieltä pienestä asti, että ei ole ostettu kaikkea mahdollista. Ja mä ajattelin, että mun täytyy nyt jotenkin erottua. Eli tarjota jotain sellaista, mitä kukaan muu ei tarjoa. Eli meillähän, kun me tehdään näitä remontteja, niin meillähän nämä vanhat remontoituvat asunnot menee aina ensin joksikin aikaa vuokralle, jotta ne on sitten vuokrauskäytössä. Flatco on palvelu, jonka avulla hoidat toistuvat vuokranantajan rutiinit joustavasti ja tehokkaasti. Tänään ostan asuntoja podcastissa. Lähdettiin sitten uudelleen arvioittamaan ja siinä siis parikymmentä tonnia oli sitä arvon nousua. Mulla ei ole se ajatus, että mahdollisimman monella täytyy tulla se vau-efekti, kun mulla riittää se yksi. Kun on hyvät kuvat, niin eihän semmoinen, jota tämä tyyli ei miellytä, niin eihän se koskaan sitä ovesta astu. Tässäkin kohteessa, mitä ollaan nyt remontoimassa, niin se arvonnousu tulee olemaan 100% siitä meidän ostohinnasta. Kyllähän me kokemuksesta tietään, että siihen sen kuntoiseen asuntoon saa sen näköisiä vuokralaisia, kun se on se asunto. Ostan asuntoja podcast, näkemyksiä ja kokemuksia asuntosijoittamisesta ja vuokranantajana toimimisesta. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä Hali Hulu. Tuotoltaan hyviä asuntosijoituskohteita on tällä hetkellä vaikea löytää. Asuntosalkurakentaja.fi ostaa kokonaisia kerrostaloja ja neuvottelee diilejä isommista uudiskohdekokonaisuuksista ja pystyy tarjoamaan näistä sijoitusasuntoja suoraan omalle sisäpiirilleen alle markkinahintojen. Sisäpiiriläiset saavat tiedon ja esitteet sähköpostilla uusista kohteista ensimmäisenä. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Tämä sun kummallinen päävika, niin tämä oli semmoinen, joka oli sun päässä vialla jo ennen kuin te aloititte asuntosijoittamista ja ennen kuin te aloititte ja menitte ostamaan sitä pommikuntoista asuntoa. Niin tämä tällainen ajatus siitä, että käytetään käytettyä. Tämä ei suinkaan liittynyt siihen, että sulla on tämä toinen ajatus, että pienituloisuus riittää, kun vastineeksi saa paljon vapautta. Tämä kierrätysajatus, tämäkin on ollut sun mielessä jo paljon ennen kuin sä oot aloittanut asuntosijoittamista. Joo, kyllä se on niinku semmoinen elämäntapa ollut. Toitte sitten vaan sen elämäntavan ja arvomaailman siihen asuntosijoittamiseen ja lähditte kokeilemaan, että toimiiko tämä ja miten se toimii. Joo, oikeastaan just se, että mä oon aina ollut vähän semmoinen, miten mä sanoisin, hyvien diilien tekijä, mutta tunnetaan kaveripiirissäkin ja siitä, että ja se ei oikeastaan ole edes, en ollut semmoista, että no hei, täällä on tämmöinen alerekki, että Katipa sattui löytämään sen, vaan se on usein ollut ihan semmoistakin, että kun mä menen kassalle jonkun tuotteen kanssa, jonka on mennyt vartavasten ostamaan, niin kassa toteaa, että joo, nämä olikin nämä kolme viimeistä kappaletta meillä 70% alennuksessa, tai jos mä oon mennyt kaverin kanssa yhdessä ostettu sama paita, niin se mun paita maksaa kassalla vähemmän kuin se kaverin paita. Se, että mä oon niin kuin aina tiennyt sen, että mulla on tämmöinen kyky jotenkin manifestoida asioita tai tämmöinen joku intuitio siihen, että mistä kannattaa katella jotakin juttua, mitä on ostamassa tai tarvii tai niin mä nyt oon sen sitten siirtänyt niin kuin näihin asuntoihin, että mulla meni aika kauan ennen kuin mä ymmärsin, että mä voin siirtää tämän ominaisuuden ja alkaa ostamaan niitä asuntoja sitten niin kuin alennusmyynneistä ja tekemään niin kuin oikeasti niin kuin varallisuuden kasvattamista tällä ajatuksella. Teillä oli kuitenkin ajatuksena, että vaikka te käytättekin käytettyä, niin ajatuksena kuitenkin, että niistä asunnoista tulisi siististi kokonaisvaltaisesti remontoituja, eikö niin? Joo, kyllä. Eli ei ollut niin kuin se ajatus sitten, että mitkä tahansa homeiset mökkikeittiöt kelpaa, vaan se käytetyn käyttämisen idea on edelleen se, että se asunto on siisti ja kuin uusi. Siis toki siellä voi näkyä
meillä esimerkiksi kuuluu konseptiin nykyään se, että me hyödynnetään 50-luvun talojen vanhat keittiöiden yläkaapit. Alakaapit me laitetaan uusiksi, jotta me saadaan sinne modernit keittiöt. Ja alakaapit usein onkin huonommassa kunnossa, mutta ne yläkaapit saadaan niinku semmoinen ajan hengen mukainen tyyli niillä niinku maalatuilla, fiksatuilla kaapistoilla. Ja sitten osittain käytetään uutta, että se on niinku se meidän tyyli nyt tänä päivänä, että meillä on nyt niin kuin viides remontti tässä loppusuoralla ja pari on piikissä niin sanotusti, että tehdään jossain vaiheessa ne sitten. Ja sen ensimmäisen pommin remonttiin sanoit, että meni 2000 euroa, niin miten se konkretisoitu sen remontin tuoma lisäarvo? Näkyykö se ensin siinä vuokraustoiminnan kautta? Miten se meni vuokralle, minkälaisella vuokratasolla? Lähdittekö te siinä vaiheessa jo mittauttamaan, että kuinka paljon sen pommikuntoisen asunnon arvo nousi remontin ansiosta? Miten se kuvio eteni? Kyllähän se siis näkyy ennen kaikkea siinä vuokrattavuudessa ja sehän meillä on niinku se ykkösjuttu tässä. Sen takia me siis remontoidaan, jotta me saadaan hyviä vuokralaisia. Että mulla itsellä on hyvä fiilis esitellä sitä asuntoa silloin, kun mä hommaan näitä väliaikaisvuokralaisia, eli ne asunnot on huonossa kunnossa, niin mulla ei ole yhtään kiva fiilis esitellä. Mä pyytelen anteeksi sitä, että missä kunnossa se asunto on. Ja onneksi silloin tulee väliaikaiskäyttöön, mutta se on niinku se ensisijainen, että se olisi semmoinen, että siellä syntyisi semmoinen vau-efekti. Ja että se vuokralaiskandidaatti ihastuu siihen. Mutta kyllä me sitten lähdettiin sitä jossain sopivassa välissä uudelleen arvioittamaan. Ei välttämättä tapahtunut siinä ihan heti, koska niin kuin mä äsken sanoinkin, että pikakierroksella, että mun velkavipu on lähempänä 40 kuin 70, eli niitä vakuuksia kyllä on. Mutta jossain vaiheessa tosiaan sitäkin lähdettiin sitten uudelleen arvioittamaan, ja siinä siis parikymmentä tonnia oli sitä arvon nousua sillä parin tonnin rempalla. 2 tonnin remontilla 20 000 euron markkina-arvon nousu. Joo. Oliko se yllätys, kun te sen kuulitte, vai olitteko te ajatellut, että tässä näin voi käydä? No oli se vähän yläkanttia siitä, mitä me oltiin ajateltu, että se olisi, miten mä nyt sanoisin, se arvonnousu nyt ei sinällään ole meille semmoinen niin kuin tärkein tunnusluku tässä, koska tosiaan niin me ei aiota koskaan myydä ja me ei haluta vetää sitä velkavipua sitten toisaalta ihan tappiin, että se oli ihan iloinen yllätys ja sitten kun näitä on tehty ja ne arvot on noussut, niin kyllähän sen tavallaan sen vakuusarvon nousun myötä se, mitä on tapahtunut, niin meistä on tullut siellä pankin silmissä ihan eri tason asiakkaita kuin ne onnettomat kulttuurialan freelancerit, että sen se toki niin kuin on aiheuttanut, että he näkee, niin kuin, että me ymmärretään, mitä me ollaan tekemässä ja vakuutta on aina enemmän siellä pankin päässä kuin mitä sitä oikeastaan he edes vaatii. No mitäs teidän kaveripiirissä? Onko siellä muita pommikuntoisia asuntosijoittajia, arvonnousua pakottavia, kassavirtapositiivisia asuntosijoittajia, jotka on, mikä se oli, onnettomia kulttuurifreelancereita vai mikä se oli? Millainen kaveripiiri teillä on? Mistä te juttelette ystävien kanssa? Joo, hyvä kysymys. Ei ainakaan asuntosijoittamisesta. Siis ei. En mä tunne niinku ihmisiä, jotka tekisi tätä. Me ollaan semmoisia friikkejä. Me saadaan kyllä kuulla kavereilta, että ihan mahtavia noita ja remonttihommat. Ja ihan tosi mukava seurata niitä ja niinku näin. Mutta. Ja että musta ei ikinä olisi tohon. Se on myös semmoinen, mitä kuulee. Kun mä lähden tekemään remontteja, niin mulla on tikkurilla laasti ja paperi perusväreinä ja sitten mä voin rohkeasti jotain seinää tehostaa sitten vielä jollain tikkurilan vähän vahvemmalla harmaan sävyllä ja kylppäriin laitetaan vaakalaadantaan ne kiiltävän valkoiset laatat ja sitten ne 10x10 sinne lattiaan ja keittiön korkea kiiltoiset valkoiset ovet niin, että mahdollisimman moni ovesta sisään tuleva, niin kukaan ei niillä väreillä käänny kynnykseltä ympäri ja sano, että onpas kamala, että tätähän en halua vuokrata. Teillä on sitten ihan erilaisia ne ajatukset ja erinäköisiä ne asunnot.
Minkälaisia vuokralaiskandidaatteja te saatte tämän teidän strategian seurauksena? Joo, mulla on siitä vuokralaisesta jo siinä suunnitteluvaiheessa semmoinen jännä profiili mielessä. Vähän asunnosta riippuen ja sitten vähän sitä suunnittelusta riippuen, niin mä jotenkin näen jo mielessäni sen, että minkälainen tyyppi se tuleva vuokralainen on. Ja eihän se siis välttämättä sitten loppupeleissä ole ollenkaan just sellainen kuin mitä mä oon kuvitellut, mutta siis tosiaan meillä se suunnittelu tai mulla lähtee siitä, että me ostetaan 50-luvun kohteita tällä hetkellä, niin mä menen tuonne tapettitehtaan sivuille ja selaan sitä 50-luvun mallistoa. Heillä on siis tämmöinen vuosiluvuittain tapettimallistot ja mä valkkaan sieltä siihen kyseiseen asuntoon sopivan tapetin, josta se koko suunnittelu lähtee. Eli se on niin kuin se tavallaan, mihin me panostetaan siinä remontissa ja mikä niin kuin tuo sen hengen siihen kyseiseen asuntoon. Ja sitten kaikki, mitä siinä ympärillä tulee, niin kylppärin tulee sitten sitä laattaa, mitä sattuu ilmaiseksi löytymään. Eli siis hyvännäköistä, jotakin perus, ehkä jotakin kuuskulma laattaa lattiaa. Ja siis niin kuin sitä aikakautta kunnioittain tapahtuu se ja suositaan aitoja materiaaleja, parkettia ja tosiaan puukaapistoja ja himmeää helmimaalia ja siis tämmöisiä. Oulu on opiskelukaupunki, mutta se mun unelmavuokralainen ei välttämättä ole opiskelija, koska opiskelijahan luultavasti jossain vaiheessa muuttaa pois. Se on niin kuin ennemminkin semmoinen työssä käyvä ihminen, jolle ehkä se suuri asunto tai isot tilat ei ole se juttu, vaan se juttu on nimenomaan just siinä, että hänellä on hyvä fiilis olla siellä kotona ja yhtiöt on meillä huolella valkattuja ja sijainnit on kivoja ja julkiset liikenteet kulkee vierestä ja kaikki tämmöiset pienet jutut myös siinä sen asunnon ympärillä merkkaa tosi paljon. Mulla ei ole se ajatus, että mahdollisimman monella täytyy tulla se vau-efekti, kun mulla riittää se yksi. Kiinnostaako sinua tarjota huolettomia uusia vuokrakoteja Suomen kasvukeskuksissa? PEAB on pohjoismainen yhteiskuntarakentaja, joka suunnittelee ja rakentaa tutkitusti parhaan asiakastyytyväisyyden uusia koteja. Asunnot sijaitsevat hyvillä paikoilla, ne suunnitellaan toimiviksi ja rakennetaan kunnolla täyttämään sijoitusasunnon omistajien tärkeimmät kriteerit. Huolettomuutta voi halutessaan lisätä ulkoistamalla vuokrauksen luotettavalle yhteistyökumppanille. Saat tiedot uusista kohteista sähköpostisi ennen julkista ennakkomarkkinointia liittymällä avainasiakkaaksi osoitteessa peabkoti.fi/avainasiakas. Tuleeko teille sellaisia, jotka tulee Amerikan raudalla ja Elvis tai Rockabilly soi autostereoissa ja tukaton tötteröllä ja kellohameet päällä? Tai tuleeko teille sellaisia, jotka on tällaisia elämäntapakierrättäjiä? Meille tulee sellaisia tavallisia kolmekymppisiä työssä käyviä naisia, jotka arvostaa estetiikkaa ja sitä, että siellä asunnossa on niin kuin asiat jotenkin kivasti laitettu. Ja mä esimerkiksi yhteen kohteeseen, jossa oli semmoinen keittiön vanha kylmäkomero tai mikähän se on, semmoinen niin kuin vaatehuoneen kokoinen koppero siinä keittiön kyljessä, niin mä suunnittelin sinne semmoisen kodinhoitokopperon, johon mä hommasin siis mankelin. Itsehän olen intohimoinen lakanoitten mankeloija. Niin siinä niin kuin viimeistään naulaantui se, että tähän muuttaa niin kuin semmoinen, joka tykkää poimia sienet ja marjat ja tykkää mankeloja ja lakanat. Ja tekee siis semmoinen ehkä semmoista tiettyä niin kuin luonnonläheistä tyyliä arvostava ihminen tai en tiedä, nämä on ihan mielikuvia ja jotenkin näitä on myös tosi hauska pallotella ja sekin on ihan hauskaa, kun sitten saattaa se vuokralainen olla kuitenkin jotenkin ihan toisenlainen kuin mitä kuvittelit, mutta kyllä ne on sitten opiskelijat, ketä meillä on, niin ne on luokanopettajaopiskelijoita tai biologiaopiskelijoita. Mun omassa kodissa, jonka mä oon oman isäni kanssa remontoinut noin 15 vuotta sitten, niin on pinkopahvit seinässä ja katossa ja mä oon itsenne paikannut ja maalannut ja tapetit valinnut justiinsa sillä tavalla, että löytyisi siihen aikaan sopivia tapetteja vähän eri sävyillä, eri fiiliksiä eri huoneisiin tuoden ja
huulatuotteen maalit on ulkopuolella seinissä ja kuukauden tein töitä 12 tuntia päivässä, kun kaikki alkuperäiset ikkunat, niin uusin kitit ja putsasin ja maalasin uudestaan, että ei mulla ihan joka paikassa ole niitä tikkurilla laastia vaan vedetty seinään. Mä oon nimenomaan remontoinut niillä periaatteella, että pyritään mahdollisimman paljon säilyttämään sitä alkuperäistä materiaalia ja repimään mahdollisimman vähän pois ja myöskin sitten se, mitä uusitaan niillä vanhoilla tekniikoilla, että ei hirveästi varmaan niitä pinkopahvinostajia ollut siinäkään tamperelaisessa rautakaupassa, mistä mä niitä tuotteita kävin hakemassa, että silloin 15 vuotta sitten varsinkin niin ei ollut rakennusapteekkeja vielä niin kovin paljon, että oli vähän sellainen hipsteri itsekin, kun ei halunnut niitä pinkopahveja sieltä seinistä pois repiä, vaan selvitti, että miten niitä paikataan ja ojotaan ja suoristetaan ja vesi spraypulloilla käsitellään ja piukennetaan ja mulla on niitä pinkopahvinaulojakin, sellaisia mustia pyöreäkantaisia, jos on se tosi terävä kärki, niin niitä mulla on edelleenkin tallessa. Että ymmärrän tietyllä tavalla tämän sun filosofian ja pystyn näkemään, että sillä tavalla pystyy kanssa erottautumaan tasolla, että voi luoda sitä kilpailuetua. Joo, ja siis nimenomaan tuo, kun sanoit, että haluat, että mahdollisimman moni, joka sitä ovesta astuu, niin mahdollisimman montaa miellyttää, niin kun on hyvät kuvat, niin eihän semmoinen, jota tämä tyyli ei miellytä, niin eihän se koskaan sitä ovesta astu, ja sehän vaan säästää mun aikaa, että 2 viimeisintä remonttikohdetta on mennyt vuokralle siis ennen kuin remontti on ollut edes valmis, eli niihin on löytynyt vuokralaiset jo siinä remonttivaiheessa ja nyt meillä toivon mukaan ehkä joulukuun alussa valmistuu seuraava, niin mulla on tuossa jo muutama kysely, että heti kun se käppä on semmoisessa kunnossa, että tiedätkö maalikko saa siitä ymmärryksen, että minkälainen tästä on tulossa, että sen voi pyytää siellä käymään, niin sitten alan ottaa yhteyttä niihin, jotka on kiinnostuksensa ilmaisseet, eli ja jotenkin tässä pätee se sama kohderyhmäajattelu, mikä yritystoiminnassakin, että kun mietit sen mahdollisimman spesifisti sen sun kohderyhmän, niin sun on paljon helpompi myydä ja sitä paremmin sä niin kuin myyt. Sitten taas just kun ajatellaan, että puhutaan vanhoista asunnoista, niin meidän tavoite on siis se, että näistä meidän vanhoista asunnoista me saadaan sama tai kovempi vuokra kuin mitä uudiskohteesta. Onko se tavoite käytännössä toteutunut? On, kyllä meillä niin kuin on. Sen näkee niin kuin siinä kyllä, että sitä ollaan myös valmiita maksamaan vähän enemmän. Mulla on kollega, joka tekee itse asuntoremontteja ja vaikka hän ei käytäkään kierrätysmateriaaleja, mutta hän käyttää paljon, paljon väriä, kun hän tekee remontteja ja jos hän niitä asuntoja myy, niin ne menee kaupaksi. Jos hän niitä asuntoja vuokraa, niin ne menee vuokralle. Ja ne ei ole niitä sellaisia perusasuntoja, mitä mä just äsken kuvasin, että kaikkia miellyttää, vaan ne on erikoisilla rohkeimmilla väreillä ja siellä on rohkeampia ideoita. Ja aina löytyy osajoukko, jotka on haltioissaan, että kun he vaan saisi tämän omaksi kodikseen, niin he olisivat ikionnellisia. Että olen tiedostanut senkin, että ei ole sitä yhtä oikeaa remonttistrategiaa, jolla aina pärjää, vaan sieltä voi hakea erilaisia strategioita ja niitä viilaamalla ja jalostamalla. Ja niin kuin sä tosiaan sanoit, niin hyvät kuvat, niin ei sinne tuu sitä, joka haluaa sitä tikkurilan laastia sinne seinälle, vaan sinne tulee sellainen, joka haluaa sitä 50-luvun tapettia ja lähtee rakentamaan sitä omaa kotiaan siitä tapetin pohjalta, niin kuin sä oot lähtenyt rakentamaan sitä remonttia sen tapetin pohjalta. Niin, kyllä. Mä hyppäsin tuossa aika nopeasti tämän yhden sun sijoituskriteerin tai sijoitusfilosofian tai miksikä sä sitä kutsutkaan, niin kerros vähän enemmän siitä. Mä mainitsin, että sä oot tämmöinen intuitio-elämäntapalainen, mutta mitä tämä intuitio tarkoittaa sun asuntosijoitustoiminnassa, kun oot sillä intuitiolla niitä diilejä tehnyt, kun sä oot ostanut farkkuja tai polkupyöriä, niin nyt sä ostat sijoitusasuntoja ja remontoit niitä, niin avaa sitä vähän tarkemmin. Mä oon itsekin paljon miettinyt ja itse asiassa justiin kuuntelee äänikirjana tuommoista Asta Raamin kirjaa Älykäs intuitio ja miten käytämme sitä.
siis intuitiosta ja manifestoinnista ja tämmöistä puhutaan nykyään paljon ja mä en ole niistä mitenkään suunapäänä tuolla puhumassa, mutta mä huomaan, että ne on niinku just niitä asioita, jotka mulla on kulkenut mukana ja se on just vähän, että miten sitä tarinaa kertoo, että me ollaan siis tosiaan, tai minä, meillä näitä kohteita etsin ja mies tulee perässä, Makitan kanssa perässä, niin etsinyt niitä niin kuin, siis ihan julkisesta markkinoista esimerkiksi just, että olen katsonut, että mitkä on ollut pitkään myynnissä. Ja mä voisin kertoa sitä tarinaa niin kuin silleenkin, että no mä vaan tein tarjouksen ja se meni läpi. Mutta kyllä se niin kuin tiettyä semmoista niin kuin ihmissuhdetouhua on se välittäjienkin kanssa toimiminen ja se, että miten sä se sun asian esität ja ootko sä semmoinen ihminen, jonka puolesta se välittäjä haluaa vaikka puhua sen myyjän ympäri tai ootko sä semmoinen ihminen, että sua halutaan auttaa. Tämmöisillä toimenpiteillä, jos niin voisi sanoa, niin on kyllä aika monta hyvääkin diiliä osunut kouraa, että meillä on ollut yleensä silleen, että meillä on ollut 50 tonnille lainalupaus. Eli voi olla, että siinä on sitten lisäksi ollut taloyhtiölainaa. Semmoisilla hinnoilla voi Oulusta keskustan tuntumasta löytyä se pommi, kun jotenkin tarpeeksi tarkkaan kattelee. Tai vaihtoehtoisesti on se, joka ekana soittaa sille välittäjälle. Se, että pääsee tämmöisiin diileihin, niin kuin nyt ollaan päästy, että just että tässäkin kohteessa, mitä ollaan nyt remontoimassa, niin se arvonnousu tulee olemaan 100% siitä meidän ostohinnasta. Että onhan se on niin kuin kova lukema. Niin periaatteessa voisin sanoa, että tämä diili on ollut kaikkien saatavilla siellä etuovessa. Kukaan ei ole vaan tehnyt sitä tarjousta siitä. Tai niin kuin mun tapauksessa, niin ottanut nyt ensin yhteyttä siihen välittäjään ja pyytänyt nähdä sitä asuntoa ja vähän jutustella siinä ja vähän kertoa, että mitä me ollaan tekemässä ja vähän haistella sitä. Jotkut välittäjät kertoo avoimestikin, jos siellä on esimerkiksi perikunta myymässä, niin kuin tässäkin oli. Joihinkin välittäjiin tämmöinen niin kuin mukavana ihmisenä oleminen ei toimi ollenkaan, sillä ei ole mitään vaikutusta. Tärkeintä tässä on mun mielestä se, että ei sulje niin kuin omia ajatuksiaan pois siitä, etteikö tämmöiset mahdollisuudet voisi tapahtua tai että etteikö hyviä asioita voisi tapahtua ja jopa semmoisia, jotka kuulostaa uskomattoman hyviltä, jos lähtee niin kuin sillä asenteella ylipäätään tähän elämään, että hyviä asioita tapahtuu ja se on kiinni siitä sun omasta elämän asenteesta, mitä sulle tapahtuu, niin mä sanoin, että sillä pääsee niin kuin paljon pitemmälle kuin sillä, että mikä ei onnistu tai että asuntoja ei kannata ostaa, kun ne on nykyään niin kalliita tai niin kuin jotenkin lähtee niin kuin negatiivisen kautta sitä. Ei se niin kuin mullekaan ole sen kummempaa kuin se, että pitää mielessä se, että mikä tahansa on niin kuin mahdollista ja vähän niin kuin omasta asenteesta ja omasta ajoituksesta ja omasta opiskelusta ja niin kuin alueen opiskelusta ja vähän välitystoimistojen opiskelusta ja asuntosijoittamisen opiskelusta ja kaikesta semmoisesta kiinni, että sitten tulee se hetki, kun sä voit käyttää niitä sun taitoja ja taustatietoja ja sitä sun persoonaa siinä, että sä pystyt kotiuttaa semmoisen tiilin, jossa oman pääoman tuotto on yli 100%. Kun puhutaan arvonnousuprosenteista ja omien pääomien tuottoprosenteista, niin tämä kuulostaa niin kylmältä matematiikalta, mutta jos joku missasi sen pointin, niin nämä kylmät matemaattiset numerot, niin ne on vaan sitten siellä ikään kuin lopputulos, eikä sen ydintä, että miten pääsee siihen tilanteeseen, että meneekö tämä jollain sellaisella tasolla, että tämä intuitio, että sä pyrit jollain tavalla olemaan hyvä ja reilu ja rehellinen ja avoin ja tekemään hyvää. Ja kun sitä toistaa, jossain kohtaa se sitten tulee takaisin joko suoraan välittömästi tai sitten koskaan ei tiedä, kuka siellä on joskus ollut lukemassa tai kuuntelemassa tätä meidänkin haastattelua ja haluaa 2 vuoden päästä myydä
50-luvun kotiinsa ja löytää siihen uuden omistajan ja remontoijan, joka säilyttää sen asunnon ja kodin hengen sitten seuraavalle asukkaalle kaikki remontit tehdä, niin sitä ei koskaan niin kuin tiedä. Onko se jotain tällaista se intuitio? Joo, voi se olla totakin ja kyllähän mullekin niin kuin asuntoja vaikka suoraankin tarjotaan. Mä ajattelen sitä niin kuin laajemmin, että ei sen tarvitse olla tässä asuntosijoituksen saralla se esimerkiksi se mun auttaminen tai jeesaaminen tai hyvän tekeminen tai että kun ylipäätään suhtautuu tähän elämään silleen vähän niin kuin rennoin ranteen ja pyrkii olemaan ihmisille mukava, niin se yleensä sitten niin kuin poikii ja sitten se voi tulla tavallaan se lahja jossain ihan toisessa yhteydessä kuin mitä olet itse sitten antanut. Asuntosalkurakentaja.fi-sivustolta löytyy artikkeleita asuntosijoittamisesta sekä ilmaiseksi ladattava Näin sijoitat menestyksekkäästi asuntoihin e-kirja. Myös kolmiosainen asuntosijoittaminen osakeyhtiön kautta artikkelisarja on hyvä tietopaketti yhtiön kautta sijoittamista harkitsevalle. Sisäpiiriläisille uusi aineisto tulee sähköpostiin. Liity osoitteessa asuntosalkurakentaja.fi. Kuinka monta sijoitusasuntoa teillä tällä hetkellä on salkussa? No, meillä on tällä hetkellä riikokoompanoilla niin 11. Kun sä kerroit tuossa alussa jo, että tämmöinen pieni tuloisuus, jäi nyt mulle se mieleen, että pieni tuloisuus on ikään kuin tietynlainen elämäntapa valinta tai tietoinen arvovalinta, koska sen vastapainoksi saa sitten paljon vapautta. Mites nyt tämän 11 asunnon kohdalla, niin kerroit vähän noista pankkirahoitusneuvottelukuvioista. Onnistuuko ne yhä vai meneekö ne sun tapauksessa paremmin kuin ne alkupään rahoitusneuvottelut? Miten se käytännössä toimii, kun oot jo noin monen asunnon omistamisessa mukana? No kyllä se mun mielestä toimii nykyään helpommin. Eli kyllä meillä pankki ottaa niin kuin ne vuokratulot huomioon, että mä tuossa korona-aikaan nauraskelinkin, että meidän asuntosalkku on nykyään meidän perheen kolmas puurtaja, kun me ostetaan aika edullisesti ja sitten saadaan kuitenkin hyvä vuokra, mistä kassavirtaa jää, niin se tarkoittaa siis sitä, että nykyään on niin kuin ne kolmannet palkkatulot lainausmerkeissä, niin meidän perheessä tulee asunnoista. Eli kyllä se on helpottanut niitä lainaneuvotteluja sitten olennaisesti, että sitä ylijäämää on niin kuin reilusti joka kuukausi. Onko asunut edelleenkin sun omissa nimissä tai teidän omissa nimissä? Kyllä, ei ole lähdetty yhtiöhommiin nyt ainakaan vielä. Onko pankissa ollut vielä mitään keskustelua, että tuleeko jossain kohtaa lähitulevaisuudessa stoppi? No ei ole ollut. Mä oon sitä, kun on näitä sun sisältöjä seurannut ja on ymmärtänyt, että se ehkä jossain vaiheessa sitten on edessä, niin olen vähän miettinytkin, että milloin se tulee, mutta nyt täytyy muistaa, että me ollaan Oulussa ja meidän lainamäärät on kuitenkin niin kuin vielä hyvin maltilliset verrattuna sitten varmasti, jos olisi tämä sama asuntomäärä jossain muualla Suomessa, niin ehkä se ei ole niin kuin asuntojen määrästä kiinni, että ehkä se on siitä lainan suuruudesta tai en tiedä mikä sun kokemus, mutta näin mä olen sitten itse järkeillyt, että onko sillä vaikutusta, osaatko sanoa, että kuitenkin vastasit pikakierroksellakin siihen velkavipuun määrään, niin koko salkun tasolla niin ollaan lähempänä 40 kuin 70. Onko sillä vaikutusta käytännössä, mitä mieltä oot? No ainakin se on mulle itselle niin kuin sellainen turvallisempi ajatus, jos alkaisi tulla vaikeuksia tai jos jonkun asunnon lainan maksussa olisi vaikka vaikeuksia, niin voisi ehkä myydä jotakin tai mä oon nyt 44-vuotias ja mä ajattelen ehkä sillain, että mä en välttämättä niin kuin mitenkään aggressiivisesti tässä vaiheessa enää niin kuin kasvattamalla kasvata, vaan pikemminkin alan niin kuin jo silleen haaveilemaan niistä eläkepäivistä, että voisiko ne olla tuossa jossain viimeistään 10 vuoden päästä. Että mulla ei ole mitään semmoista niin kuin hampaat irvestä kasvattamismeininkiä tässä vaiheessa, että me osteskellaan näitä nyt sitten siihen tahtiin, kun pankki on myötämielinen ja tähän asti se on ollut ihan myötämielinen. Ja kyllä mä uskoisin, että sillä on vaikutusta,
että ne näkee siellä meidän kaikki vakuudet ja ne näkee, että siellä niin kuin vakuuksissakin on niin sanotusti ylijäämää, niin se on ehkä heillekin sitten ihan turvallinen keissi lähtee. Loppupeleissä, jos pankissa vaan käytetään sitä järkeä, niin kysymys on siitä, että miten luottavaisin mielin pankki on siellä, että tämä asiakas pystyy näistä lainanhoitovelvollisuuksistaan tavalla tai toisella suoriutumaan. Jos ne tavat on sitten sellaisia, että kun kaikki menee mönkään, niin myydään niitä 100% nousseita asuntoja nopeasti pois sieltä salkusta 50% alle markkinahinnan, niin kaikki on vielä plus minus nolla ja pankilla on siinä hyvin paljon turvapuskuria. Niin. Ajatella, että tämä asiakas nyt ei ihan tässä heti muutu korkean riskin asiakkaaksi. Kyllä. Ja just sitten, kun itsellä tosiaan ei ne tulot ole mitenkään massiiviset, niin sitten haluan pitääkin se semmoisena siinä mielessä maltillisena, että ei ole pulassa, jos tulee joku koronan kaltainen. Tosin korona nyt on tähän mennessä vaikuttanut hyvin vähän meidän toimintaan, että, mutta jossain muualla se voisi vaikuttaa enemmän tai toisenlaisella profiililla tai jotain muuta. Että sen tämä vuosi ainakin on nyt niin kuin näyttänyt, että mitä tahansa voi tapahtua. Tämä, mitä äsken sanoin, ei perustu mihinkään faktatietoon, vaan päinvastoin tällä hetkellä tuntuu, että minkälaisen selkeän tiedon saaminen siitä, että miten pankit näitä päätöksiä tekee, niin on vaikeutunut aikaisemmasta, että välillä tulee tarinoita vastaan, joissa mikään ei käy ja aina vedotaan lakiin ja finanssivalvontaan ja seuraavalla viikolla samat lait ja finanssivalvonnan säädökset, niin ei millään tavalla velvoitakaan seuraavaa pankkia, eikä sitten oikein mistään helposti saa sitä koko sääntelymappia tulkittua, että oliko se nyt sitten kuitenkaan se laki- ja finanssivalvonnan sääntö, joka sen eikä päätöksen yhdessä pankissa aiheutti, kun se toinen pankki sitten kuitenkin pystyi samalla oletuksilla ja ne päätökset nopeasti maaliin tekemään. Että voi olla, että joskus pankeilla muuten vaan on lainasalkku täynnä asuntosijoittajien lainoja ja halutaan lyödä siihen jarruja päälle ja sitten ei haluta suoraan sanoa asiakkaalle, että me ollaan nyt liikaa lainotettu sijoitusasuntoja, että nyt me pankkina pidetään vähän aikaa taukoa, vaan heitetään sinne sitten joku finanssivalvonta syylliseksi, että tästä ja tästä syystä niin me ei nyt tällä hetkellä rahoiteta. Semmoista selkeää vastausta on mullakin tänä päivänä vähän vaikeaa saada, kun toisessa pankissa toisella asiat hoituu todella sujuvasti ja hyvin ja järkevin kuulosin menettelyyn ja samanaikaisesti jossain toisaalla mennään ihan ihmeellisten kaavojen kautta ja sitten kun sitä vähän heittää sitä kysymystä omiin verkostoihin, niin sieltä tulee samanlaisia vastauksia, mutta pankit vaihtaa roolia päikseen, että se, kellä pankki yksi tökkii, niin sama pankki ykkönen on toiselle se joustava ja järkevä pankki ja maalaisjärkinen pankki ja sitten sille toiselle niin ne kääntyy päinvastoin. Toisen jäykkä kakkospankki on toiselle joustava maalaisjärkinen ykköspankki, että tosi vaikeaa tällaisen ulkopuolisen ottaa selvää, että mitä kaikkia just nyt tällä hetkellä vaikuttaa näihin asioihin ja päätöksiin. Se on ihan totta ja jotenkin mä ajattelen tätäkin sellaisena ihmissuhdeasiana, että me ollaan satuttu löytämään hyvä pankkivirkailija ja sitten pakko sanoa vielä tuosta ihan ensimmäisen lainan neuvotteluista, niin nythän mä muistin, kun siellä oli sitten semmoinen pankkivirkailija, joka oli semmoinen mukava, vähän vanhempi täti, ja hän siinä sitten katsoi mun sukunimeä ja kysyi, että onko semmoinen ja semmoinen valjus sulle sukua, oliko sulle sukua? Mä, että oli. Se oli hänen opettaja kansakoulussa. Oli kyllä niin topakka täti. Me päästiin niin heti samalle sivulle siinä. Siinä tiedätkö, ihan semmoisessa niin mukavassa jutustelussa ja semmoisessa. Kyllä mä uskon, että silläkin on sitten taas merkitystä, että miten se pankkivirkailija kokee sut. Ja sitten taas silloin elettiin kuitenkin aikaa, että käytiin vielä henkilökohtaisesti siellä pankkikonttorissa sen jälkeen. Mä oon ainakin tosi monet neuvottelut tehnyt tyyliin vaan sähköpostilla ja etänä. Niin kyllä se sitten kuitenkin on se henkilökohtainen kohtaaminen. Väittäisin, että on tossakin se avainjuttu, että siihen kyllä kannattaa pyrkiä, jos se vaan mitenkään on mahdollista, että pääsee esittelemään se asiansa ihan fyysisesti sinne pankkikonttoriin. Joo,
tähän mun äskeiseen palopuheeseen jatkeena on hyvä, että en mäkään ole huomannut, että siitä mitään hyötyä, että kotiluolassa on yksinänsä niitä pohtii, että miksei se pankki nyt sitä lainaa myöntänyt, vaan jättää sen pohtimisen vähälle ja lähtee käymään niissä pankeissa ja käy sen kierroksen joka vuosi uudestaan, niin sieltä sitten ajan kuluessa tulee asioita vastaan, että se pankki, jossa se yhtenä vuotena ei missään tapauksessa käynyt, niin 2 vuoden päästä, niin siellä onkin avosylin, otetaan vastaan ja se laina järjestyykin, joka ei sitten järjestynytkään siitä pankista, jossa se oli aikaisemmin viimeisen 5 vuoden aikana aina ongelmitta järjestynyt. Sitten pitää käydä tapaamassa ja kyselemässä eri pankeissa ja esittämässä asiaansa ja parantamassa sitä omaa esityspakettiaan ja kertomassa päivittynyttä ja parantunutta ja kehittynyttä tarinaa, niin sieltä se tulee sitten. Niinpä. Ennemmin tai myöhemmin. Se on just näin. Ja just nimenomaan kysyä se miksi, jos ei onnistu, niin miksi ei onnistu ja pystyykö antamaan siihen miksi kysymykseen tai siihen ongelmakysymykseen sitten vielä jonkun vastineen, että jos siellä jäi vaikka jotakin epäselväksi tai tietääpähän, että mihin sitten seuraavaksi fokusoituu, jos jostakin asiasta se jäi kiinni, niin parantaa sitä. Aivan. Mitä pitää tehdä, jotta vuoden päästä saa myönteisen lainapäätöksen? Just näin. Ainoastaan avainasiakkaana saat tiedot Peapin asuntosijoittajille suunnatuista erikoistarjouksista. Liittyminen käy helposti osoitteessa peapkoti.fi/avainasiakas. Sanoit tuossa, että olet ajatellut, että olisi 10 vuoden päästä mukavaa jäädä sinne eläkkeelle, niin mitä siellä eläkkeellä sitten siintää mielenkiintoisina tekemisinä? Niinpä, en mä ole jäämässä eläkkeelle, mutta semmoista tiettyä taloudellista turvaahan tässä nyt on lähdetty hakemaan ja onneksi sitä nyt ihan mukavasti jo saavutettukin. Että kyllähän mä huomaan, että se niin kuin kirjoittaminen on mun intohimo ja mä en pääse siitä kyllä minnekään, vaikka jäisinkin eläkkeelle, mutta se ajatus siitä, että ei tarvi ottaa ihan kaikkia työtehtäviä vastaan, mitä tarjotaan. Tosin en sitä kyllä nykyäänkään tee, mutta ehkä vielä tarkemmin voi valita sitä ja ehkä sitten just kehittää näitä omia sisältöjä. Eli nytkin mulla on tosiaan siellä Rahamedia-alustalla tuo Taloushaukka-blogi ja se on vielä hyvin alkutekijöissään, kun mä elokuussa sen aloitin, mutta mä toivon, että siellä sitä kautta pystyn sitten jakamaan tietoa ja ajatuksia ja lähteä niin kuin siihen blogimaailmaankin sitten toisaalta vähän syvällisemmin, että ei siellä eläkkeellä sen kummempi elämä häämätä kuin mitä nyttenkään, että ehkä remontteja tehdään vähän vähemmän. Mikä on teidän viimeisin asuntosijoituskauppa? Meidän viimeisin asuntosijoituskauppa oli semmoinen, joka tehtiin tuossa korona-aikaan. Siinä kävi sillä lailla, että yhden meidän asunnon naapurista tuli asunto myyntiin ja näillä asunnoilla on niinku yhteinen semmoinen piha. Ja me ajateltiin jo silloin, kun me remontoitiin tätä toista, että oikeastaan olisi aika kiva, kun voisi valita vuokralaisen näihin molempiin asuntoihin, koska näillä on tämä yhteinen piha, joka tuo siis tosi paljon hyvää. Mutta sitten jos siihen toiselle puolelle sattuu niin sanottu huono vuokralainen, niin sitten se vaikuttaa sen meidän ensimmäisenkin asunnon viihtyvyyteen. Ja tuosta on pakko sanoa sen verran, että se meidän nykyinen vuokralainen siis laittoi mulle viestiä, kun se oli huomannut, että se oli tullut myyntiin se naapuri. En tiedä, oliko siinä sitten käynyt välittäjä tai muuta, ja hän oli hoksannut mennä sitä katteleen. Ja mähän menin sitä sitten heti katsomaan, ja ihmettelin, kun se ei tullut mulle niin kuin vahtiin mitään ilmoitusta. Mutta sitten mä huomasin, siellä oli välittäjällä käynyt semmoinen moka, että se ei ollut niin kuin siellä omistusasunnut. Se rasti ei ollut siinä omistusasunnut, vaan se oli joku muu, olisiko ollut asumisoikeusasunnut tai jotakin tällaista, mitä siis asuntosijoittajat ei tietenkään etsi, eikä nyt sitten kukaan muukaan, paitsi ne, jotka etsivät just nimenomaan asuntoa. Eli siinä oli siis käynyt niin, että sehän ei sitten niin kuin ollut kenenkään vahdeissa, jotka siltä alueelta sen hintasta ja sen kokoista asuntoa oli etsinyt, että siinäkin sattui tämmöinen niin sanottu tuuriasia. Mutta eihän tätäkään nyt ole tietenkään tapahtunut, jos meillä ei olisi niin kuin hyvät välit siihen meidän vuokralaiseen ja oltaisiin jotenkin, ehkä me tuotiin se jotenkin silloin ilmi
vaikka ehkä harvoin puhun vuokralaisille tulevista mahdollisista hankinnoista, mutta ehkä hän oli aistinut meistä sen, että hänen kannattaa laittaa viestiä tästä asiasta. No oliko siinä hänellä huono naapuri? Oliko siinä huono vuokranantaja omistajana? Ei, siinä oli ihan ok. Ja siksi se olikin sitten tavallaan meille harmi, että me, tai just vähän niin kuin uhka, että se on myynnissä, kun siinä oli siis myös edullinen hinta. Niin me ajateltiin sitten, että nyt sitten joku ostaa sen ja se on huonossa kunnossa se asunto tai sanotaanko, että ei parhaassa mahdollisessa. Niin kyllähän me kokemuksesta tietään, että siihen sen kuntoiseen asuntoon saa sen näköisiä vuokralaisia, kun se on se asunto. Mutta me saatiin sen nyt tosiaan vuokrattua sitten kuitenkin. Oli hyvä aika justiin silloin vuokrata ja siinä merkkasi ne pihat ja muut, että siihen saatiin kyllä mukava vuokralainen, vaikka se nyt ei parhaassa mahdollisessa kuosissa ole. Onko teille tullut virheitä tässä teidän asuntosijoittajauran aikana? Joo, yksi paha virhe sattui tuossa keväällä, kun tehtiin märkätilaremonttia. Ei olla aikaisemmin tehty märkätiloja, mutta se oli jotenkin semmoinen asunto, että siinä ei voinut, sitä ei niin kuin voinut jättää sitä tilaisuutta käyttämättä, että se oli mukava yhtiö ja mukava pohja ja ihan kymppisijainti ja siinä oli vaan se märkätila, mikä oli tietysti se syy, miksi se oli ollut pitkään myynnissä. Ja mä tein siitä sitten tarjouksen ja löysin siihen siis kaverin suosittelemana siis tosi hyvän tekijän sille kylppäriremontille, mutta siinä kävi sitten silleen, että siinä tuli kiire, tai se oli mun moka, kun mä en tajunnut ajoissa hoitaa siihen sitä purkua. No siihen taas vaikutti sitten se, että mä en tiennyt, että saanko sitä siirtää yhtä seinää. Eli se oli vähän semmoista epäselvää ja huonoa isännöintiä ja huonoa viestintää sieltä suunnalta. Ja oli vaikea niin kuin ymmärtää sitä kokonaisuutta jotenkin. Niin me sitten jouduttiin ottaa siihen semmoinen purkaja, joka nyt niin kuin pääsi paikalle, kun tuntui, että se oli just se pahin korona-aloitus. Ja sitten kaikki tekijät oli kiinni yhtäkkiä remonttitöissä. Niin mä olin tyytyväinen, kun mä sitten sain siihen purkaja. Ja sitten se oli sitä aikaa myös, että siellä ei kauheasti voinut itse hengailla. Että silloin annettiin vahvat suositukset, että pysykää kaukana toisistanne. Niin me sitten luotettiin siihen, että no niin, että asiansa osaava firma, että ne purkaa sen siellä sen kylppäri. Siinä oli siis monta kerrosta, tai siinä oli muovimattoseinä ja sitten monta kerrosta tasoitetta oli ollut siinä niin kuin muovimatossa kiinni, niin sehän oli sitten se oli semmoinen nuori Jannu, niin varmaan joku vuokratyöläinen näin jälkikäteen, kun ajattelen. Se nuori Jannu oli sitten piikannut sen koko kylppäri hyvä, ettei naapurin puolelle, että sieltä oli niin kuin, se oli tiilirakenteinen talo, niin sieltä ne tiiletkin irti seinissä, että ja sitten kuitenkin nurkissa oli muovimatot, niin kuin vielä repsotti, että sitten se mun tekijä, jonka piti siis tulla tekemään siihen vain ne pinnat tyyliin, vesieristys ja pinnat, niin hän joutui sitten käyttämään 2 viikkoa siihen, että hän aloitti tasoittamalla niitä seiniä. Se tuli aika kalliiksi ja se oli semmoinen oppi niin kuin itselle siitä, että näköjään siinä purkuvaiheessakin voi mennä niin kuin tosi moni asia pieleen. Ostan asuntoja, vakiokysymykset. Siirrytään podcastissa eteenpäin ja mennään sen kolmanteen ja viimeiseen osioon, vakiokysymykset. Mitä asuntosijoittamiseen liittyvää blogia, podcastia, kirjaa, teknologiaa suosittelisit kuuntelijoille ja miksi? Ja kerro nyt ensimmäisenä se kaikista eniten suhun vaikuttanut lähde. Jos lähdetään siitä eniten minuun vaikuttaneesta lähteestä, niin se on varmasti tämä Osta vuokra vaurastukirja, jonka moni on maininnut ja josta kyllä saa todella hyvät ja selkeät suuntaviivat tälle hommalle. Mutta jos nyt saa toistakin vielä suositella, niin pakko suositella tietenkin tätä omaa alustaa eli Rahamediaa. Meitä on siellä useampi asuntosijoittaja, blokkaaja kertomassa asioita vähän niin kuin jokainen omalta erikoiskantiltaan, että siellä on tosi paljon tietoa asuntosijoittamisesta ja just nimenomaan erilaista sisältöä, kun täytyy muistaa, että niin kuin säkin olet tässä todennut jo parikin kertaa varmaan tämänkin
jutustelun aikana, että yhtä oikeaa tapaa ei ole olemassa. En itse asiassa tajunnutkaan, vaikka tajusin, että kirjoitat rahamediaa, mutta oot nyt kolmas rahamedialainen, joka on Ostan asuntoja -podcastin vieraana. Että joo. En missään tapauksessa ole eri mieltä sun hyvän suosituksen kanssa. Joo, ja sitten kaikki vähän suosittelee aina noita samoja. Tietenkin, kun on olemassa meillä hyviä samoja sisältöjä, niin nyt sitten vinkkinä ehkä vähän muutakin. Mistä sä tänä päivänä haet uusia ideoita ja mitä sä kehität itseäsi? Just nyt tuntuu, että semmoinen itseni kehittäminen tässä on vähän ollut hankalaa. Tai mä oon tässä jo jonkun aikaa miettinyt, että ehkäpä käytänkin nyt tilaisuuden hyväksi ja kerron tästä, että olen miettinyt, että olisi kiva, kun olisi semmoinen vähän niin kuin mastermind-tyyppinen pieni ryhmä, jonka kanssa voisi pallotella tätä asuntosijoittamista ja nimenomaan jotenkin, että sillä porukalla olisi samanlainen arvopohja ja jo jonkun verran kokemusta tästä asuntosijoittamisesta. Tämä verkostoituminen on mun mielestä ehdottomasti paras tapa kehittyä oikeastaan ihan missä vaan asiassa. Ja sitä kyllä tuolla sosiaalisen median puolellakin pystyy tosi mukavasti tekemään, että onneksi siitä on tullut niin kuin ihan normaalia, että ihmiset ottaa yhteyttä ja itsekin kommentoin ja laittelen viestejä ihmisille. Mutta tosiaan, niin voisiko nyt vinkata vaikka, että jos on semmoista porukkaa kuulolla, joita kiinnostaisi tämän tyyppinen ryhmä, vaikka just nimenomaan etävälineillä järjestää, niin voisi olla minuun yhteydessä. Selvä. Onko sun työtilat valmistunut? Sun nettisivulla on kuvia projektista, jossa te rakennatte uutta kotitoimistoa, jossa näkyy Yogafly, mikä se on suomeksi. Nämä narut roikkuu katosta, josta voi tehdä joogaa. Joo, joogaliinat, kyllä. Tämä onkin just nyt, kun mä itsekin puhun, että meillä on nyt 5. remontti käynnissä, mutta tosiaan tehtiinhän me tuossa yksi semmoinen pikkurutistus kanssa, että meillä on siis työhuone tuossa autotallirakennuksessa ollut ihan alusta asti, mutta se oli semmoinen aika pieni koppero ja siinä oli semmoinen puuliiteri ja samankokoinen puuliiteri osa siinä vieressä. Ja meillä on kuitenkin järvinäkymätkin jonkunlaiset tuossa tuonne pihalle, niin sitten todettiin, että eiköhän nämä halot jo olla jossakin muualla, että jos me niin kuin laajennettaisiin tämä tilaa nyt sitten niin kuin tuplakokoiseksi, kun me kumpikin tehdään kotona töitä, niin se olikin sitten semmoinen melkein vuoden projekti, kun siinä sitten kävi niin, että kattokin lähti rakennuksesta vaihtoon ja kaikki tehtiin tietenkin itse ja töitten ohessa, eli meillä siirtyi offiisi tuohon olohuoneeseen. Mutta kyllä se on onneksi ollut nyt valmiina jo siis reilusti yli vuoden ja siellä voi sitten, jos tuntuu, että ajatukset on huonossa järjestyksessä päässä, niin voi mennä joogaliinaan vähäksi aikaa pää alaspäin, niin löytää sitten taas oikeisiin lokeroihin. Kuinka paljon se on käytännössä vaikuttanut sun tekemiseen, että on erillinen työhuone? Kyllähän se, että on erillinen työhuone, niin se on ollut tosi tärkeää alusta asti. Eli 5 metrin työmatka on henkisesti paljon pitempi. Siinä pystyy niin kuin jättämään sen työn. Niin kuin sanoin, että viikonloppuisin en käytännössä konetta auo, että se kone saa olla siellä työhuoneessa. Ja illat sama juttu, että sitten kun tehdään töitä, niin sitten ollaan työhuoneessa. Ja se on kuitenkin erittäin ekologista työmatkailua tuossa tuo pikku väli, että kyllä sillä on tosi iso merkitys. Ja nyt jotenkin just korona-aikaankin, kun tässä oli lapsi etäkoulussa ja silloinkin aikanaan, kun lapsi oli pienempi ja sitä toinen tässä hoiti, niin se oli kätevää, että pystyi menemään siihen erilliseen rakennukseen tekemään ne hommat alta pois. Älyttömän hyvä juttu. Mulla on pihapiirissä aitta ja kivinavetta ja viljankuivaamo ja talousrakennus ja yli 300 vuotta vanha hirsirakennus mun oman kodin lisäksi. Ja mä oon aina toistaiseksi vasta vaan haaveillut, että mitähän kaikkea niihin tiloihin voisi tehdä. Ja sen takia mua kovasti kiinnostaa, että missähän se Ostan asuntoja sisällöntuotannon Euroopan uusi pääkonttori tulisi sijaitsemaan. Joo, me voidaan antaa sitten vinkkejä, että miten kiinnität ne joogaliinat sinne kattotuoleihin hyödyntämällä Roskalavalta hommattuja trampoliinin näitä turvaverkon putkia. Okei,
Meillä on muuten joogaliinat kotona, mun tytär on harrastanut sitä pari vuotta. Joo. Pari kuukautta sitten tuli salin lisäksi niin liinat kotiin. No niin, ja hyvin kiinnitetty. Joo, nimenomaan joo, ja käyttää ei saa, ellei laita patjoja ensin alle ja testaa, että vähän niin kuin rynkyttämällä, että onhan kiinnitykset edelleenkin kunnossa. Niinpä. Kolmas kysymys. Miten olet muuttanut suhtautumistasi aamuihin? Haha, joo. Viime syksyn, no siis varmaan just reilu vuosi sitten mä jotenkin oivalsin tämän, kun luin tämän herra Pinkin, Daniel Pinkin kirjan Milloin oikealla hetkellä toimimisen taito. Ja siinä siis ihan yksinkertaisuudessa on kyse näistä sirkkadiaaneista, eli suomeksi sisäisestä kellosta ja siitä, että mitä me ollaan, niin kuin, ollaanko me aamuvirkkuja vai iltavirkkuja. Älysin, että olen todellakin siis aamuihminen, mutta siitä huolimatta, että olen toimin parhaimmillani aamuisin, niin olen käyttänyt ne aamut kaiken näköiseen turhaan sähköpostirumbaan ja laskujen maksamiseen ja niin kuin semmoiseen sälään, mitä voisi hyvin tehdä silloinkin, kun ei ole parhaimmillaan. Eli olen ottanut sitten tämmöisen aamurutiinin, että heti kun mä herään, niin mä menen koneelle ja teen ne kirjoitustyöt. Se on kyllä auttanut ihan älyttömästi montaakin asiaa. Mun ei tarvitse enää iltapäivisin notkua tuossa ja miettiä, että vieläkö mä nyt sitten jaksasin tehdä tuon kirjoitushomman. Se aloittaminen on usein siis se kaikista vaikein juttu. Mä tiedän, että mä teen sen huomenna aamulla 8:00. Ja sitten mulla käy monesti niin, että mä aloitan kirjoittamisen aamulla 7:30 tai 8:00. Ja sitten mä oon 10:30 mennessä tehnyt kaikki työt. Voi olla, että mä oon sitten lähettänyt sen jutun vaikka haastateltavalle luettavaksi. Ja vielä iltapäivällä sitten katson, että no niin, sieltä tuli ok. Tai sieltä tuli, että korjaa toi, että toi oli väärin. Mutta se ei niin kuin enää syö ollenkaan mun aivokapasiteettia sitten siellä iltapäivällä. Että sitten mä voin niin kuin tehdä ne sälähommat ja sähköpostirumpat ja tulevien tapaamisten sopimiset ja semmoiset. Se on ollut kyllä semmoinen ihan silmiä avaava juttu, että jännä, että meni näinkin kova, että tämän tajusin, mutta parempi myöhään. Mua vähän harmittaa, kun tällaista ajatusta esitetään niin, että siellä on Lee Andersoni tai Sanna Marin esittämänä, että pitäisi kaikille tarjota 6 tunnin työpäivää 8 tunnin palkalla ja sitten se menee mustavalkoiseen eipäsjuupas keskusteluun ja kuka sen maksaa ja sitä ei pysty kukaan ikinä maksamaan ja sitten se loppuu siihen ja sitten se tulee taas 2 vuoden päästä uudestaan ja mikään sen keskustelun sisältökohta ei ole kehittynyt yhtään mihinkään. Sitten on meitä yrittäjiä, meitä omien aikataulujensa herroja ja rouvia, jotka pystyy kokeilemaan tällaisia ajatuksia, että pystynkö mä tekemään ne 8 tunnin työt 6 tunnissa tai 4 tunnissa, kun mä pistän ne työt sellaiseen järjestykseen, mitkä parhaiten sopii mun oman aivokapasiteetin tehokkuuteen. Sitten kun mä luen lehdestä, että 8 tunnin työihin vaaditaan 8 tunnin työt ja mä oon itse tehnyt 10 vuotta niitä 8 tunnin töitä ensin 5 tunnissa ja sitten 4 tunnissa ja sitten 3 tunnissa ja sitten 2 tunnissa, vaan suunnittelemalla ja fokusoitumalla ja laittamalla kaikki notifikaatiot ja härpäkkeet kiinni, niin minua aina vähän harmittaa, että kun se sitten tyrmätään valtakunnan tasolla, että tämä ei sovellu mihinkään ammattiin eikä mihinkään työpaikalle eikä koskaan eikä kenellekään, tai että tämä pitäisi tuoda kaikille työpaikoille, kaikille toimialoille, kaikkiin ammattiin kaikille. Niinpä. Kun ne keskustelut on aina tällaisia mustavalkoisia, eipäs juupas, niin sitten meitä aina vaan yksi kerrallaan lukee jonkun Pinkin kirjan tai kuulee jostain podcastista jonkun kertovan oman tarinansa ja sitten lähtee kokeilemaan ja huomaa, että oho, tämä onkin paljon fiksumpaa, että mä teen nämä mun 2 tärkeintä työtehtävää, tämän luovan työn, tämän aivotyön, tämän kirjoitustyön silloin, kun mä oon parhaimmillani ja mä teen sen siellä mun omassa suljetussa rauhallisessa työhuoneessa, missä häiriötekijät on minimoitu ja positiiviset fibat on maksimoitu ja mä saan tehtyä sen homman 3 tunnissa tai 4 tunnissa, mihin mä aikaisemmin puoliteholla käytin sen 8 tuntia. Niin. Sen takia tämä on yksi mun vakiokysymyksiä jokaiselle podcast-vieraalle, ja mä aina innostun täpinoissani, kun mä löydän jonkun toisen, joka on sen saman huomannut ja kokeillut, ja kertoo sen muille kuulijoille, ja ehkä
tulee yksi merkittävä teko, kun me saadaan tässä meidän keskustelussa niin yksi taas käännytettyä siihen, joka huomaa, että hetkinen, mähän nyt voin 2 kuukautta kokeilla tätä ja sitten mä voin loput 50 vuotta taas palvoa puoleen yöhön ja katsoa telkkaria ja herätä 9, mutta 2 kuukautta mä kokeilen. Just niin mäkin tein. Mä muistan kyllä sen, että millaista se oli niin kuin alkuun, se oli vaikeeta. Ja sitten mä muistan senkin päivän, kun se olikin automaatio, että mä aloin heti paukuttaa sitä jotakin hommaa, minkä mä tavallaan edellispäivästä asti tiedän, että huomenna aamulla mä teen ton. Niin ei se niin kuin tullut itsestään, että kyllä se meinasi mennä sinne haahuiluun ja sitten mun piti niin kuin aina asettaa itseni siihen ruotuun, että ei kun mä teen nyt ensin tämän ja sitten mä voin tehdä ne muut haahuiluhommat tosiaan sitten kun mä huomasin että nyt tämä menee niin kuin rutiinilla, niin sitten se on rutiini sitten. Tämä ei tarvitse enää erikseen. Esimerkiksi tuossa sitten taas korona- ja kotikouluaikaan, niin voit vaan kuvitella 2 freelanceria ja 10-vuotias kotikoululainen, niin kyllä se oli silleen ihan kätevää, että silloin tuli tehtyä ne päivän työt siinä 2 tunnissa aamulla, ja se oli vaan niin kuin pakko tehdä. Kun mä ajoitin sen siihen aamuun, niin silloin se onnistui, että sitten taas niin kuin alkaa etsimään siitä keskellä päivää sitä slottia sille työnteolle, niin se ei ole onnistunut niin kuin mitenkään, ja sitä paitsi siinä sitten alkoi olla jo vähän turnausväsymystäkin jo iltapäivällä. Pakko lisätä tähän vielä se, että tämähän tarkoittaa meillä aamuihmisillä, niin se tarkoittaa sitä unirytmin niin kuin kuntoon laittamista. Että jos nyt silleen miettii mun päivärutiineja, niin mun yörutiinit on vähintään yhtä tärkeät. Eli me mennään nykyään kyllä tosi aikaisin nukkumaan, jotta sitten aamulla on skarppina ja varsinkin tälleen pimeää aikaa, niin se uni on, niin kuin, se on ihan tosi tärkeä. Oli mikä tahansa se aamun heräämisaika, niin sehän ei tarkoita sitä että tosiaankaan, että jatketaan sitä menoa vanhaan malliin ja katsotaan niitä leffoja puolen yön yli ja sitten herätään aamulla 5:00 tai 6:00 tai 7:00 ja kuvitellaan, että ollaan pirteinä, vaan että niin. Käännetään se oma rytmi vaan siihen, mihin se oma tehokas aivokapasiteetti parhaiten soveltuu, että mennään sitten aikaisemmin nukkuun, jotta voidaan saada hyvät unet ja herätä siihen itselle sopivaan aikaan ja sitten lähtee tekemään sitä luovaa aivotyötä, tehokkuutta, keskittymistä, vaativaa työtä. Just näin. Mulla ei ole kokemusta, mä en osaa tässä pitää palopuheita, mutta varmaan on myös sellaisia käsintekoammatteja, sellaisia, joissa tällaiset samantyyppiset opit voi myöskin toimia, että mä en omaa kokemusta niistä, eli en yritä olla viisaampi niiden asioiden kommentoinnissa, kun en oikeasti tiedä. Mutta tämä nyt pätee niinku just varsinkin tähän tämmöiseen niinku päätetyöhön ja tämmöiseen, missä sun pitäisi niinku mukaan olla 8 tuntia päivässä skarpeilla aivoilla. Kyllä sillä on niinku merkitystä, että missä vaiheessa, tai jokaisella meillä on ne omat parhaat hetket, mutta nimenomaan siitähän siinä Pinkin kirjassa onkin kyse, että löytää ne omat parhaat hetket ja ajoittaa tietoisesti se vaativin slotti niin kuin siihen. Jos voisit aloittaa asuntosijoittamisen uudestaan, niin mitä muuttaisit? En tiedä. Joskus mietin sitä, että miksi en aloittanut aikaisemmin, mutta sitten tajuan, että ei ollut elämäntilanne semmoinen, että ei ollut rahatilanne semmoinen. Ja sitten taas jos miettii tuota remonttihommaa, sekin käy välillä mielessä, että miksei sitä aloittanut aikaisemmin, niin sitten taas niin kuin perhetilannekin on ollut ihan eri, että jotenkin semmoista armollisuutta tähänkin, että kaikille tämmöisille vaiheille on niin kuin se oma aikansa, että ehkä jos olisin useamman pienen lapsen äiti, niin en todellakaan tekisi tämmöistä hommaa. Tai en tiedä, voisin tehdäkin, mutta heti näen monta ongelmaa ja monta kysymysmerkkiä siinä. Että en toki nyt halua sanoa sitäkään, että etteikö voisi tehdä. Mutta kaikkiin tilanteisiin liittyy ne omat haasteensa ja se oikea aika löytyy kyllä. Mitä sun harrastuksiin kuuluu tai mitä sä teet silloin, kun sä oot täyttänyt tämän sun päivittäisen 4 tunnin tai 6 tunnin työajan ja sitten sulla on sitä vapautta, mitä sä arvostat ja pidät tosi tärkeänä, niin mitä sä teet sillä vapaa-ajalla? No siis mä teen remonttia.
tuossa viime vuoden puolella isäntä sanoi, että näitähän voisi tehdä useammankin vuodessa, kun mä olin siihen asti puhunut, että yksi remontti vuodessa, niin se on ihan hyvä tahti. Hän sitten tilasi tämmöisen ajatuksen, niin nythän meillä on ollut siis non-stoppina tätä remontointia oikeastaan koko vuosi. Että nyt täytyy kyllä sanoa, että aika menee näihin remonteihin, mutta olisi mukava sanoa tähän jotakin, että mä teen jotain kauhean tehokasta ja sielulle hyvää tekevää, mutta en mä tiedä. Mä vaan oon ja ompelen jotenkin jotain luovaa. Se niin kuin yleensä sitten on niin kuin käsillä tekemistä tai muuta, mitä mä värkkäilen sitten vapaa-ajalla. Sun toimittaja ja valokuvaaja sanojen välissä lukee sanottaja, niin mitä se tarkoittaa? Joo, eli mä siis sanotan biisejä. Oon tehnyt sitä nyt 7 vuotta. Ja se on semmoista mun vähän niin kuin semmoista henkireikä-hommaa, että ennen kuin aloin sanottaa, niin ajattelin, että tuo toimittajan työ on niin kuin luovaa kirjoittamista, mutta kyllä laulujen kirjoittaminen on jotenkin semmoista, se on, niin kuin, se on taiteen tekemistä, että se on eri tavalla antoisaa kuin vaikka lehtijuttujen kirjoittaminen. Eli mä teen säveltäjien kanssa yhteistyötä, että voi saattaa olla, niin kuin, että mulla on valmis melodia, tulee säveltäjältä, tai sitten että mä lähden kirjoittamaan ihan puhtaalta pöydältä tekstiä ikään kuin. Onko se työtä vai harrastamista? No kyllä se on työtä. Että kyllä mä siinäkin olen lähtenyt tähtäämään koko ajan niin kuin sinne ansaintaan. Ja samalla kuin tässä asuntosijoittamisessakin, että kyllä näissä on niin kuin semmoinen ajatus taustalla, että kumpikaan ei ole niin kuin varsinaisesti pelkkä harrastus. Toki siinä musiikin tekemisessä on erikoinen ansaintalogiikka ja erilainen ansaintalogiikka kuin missään muissa hommissa, että musiikistahan maksetaan niin kuin esitysten ja kuuntelujen pohjalta. Ja siinä vaiheessa, kun sä teet sitä työtä, niin et voi tietää oikeastaan sitä tulevaa palkkaa tai että onko sitä palkkaa. Kyllä se semmoista ammattimaista on ja semmoisena sen on halunnut pitää ja sen pohjalta on sitä uraa niin kuin silläkin saralla rakentanut ja verkostoitunut ja kehittänyt itseäni ja tehnyt ja oppinut uutta. Ja mistä sun lauluja voi kuunnella? Kenen esittämänä? Mun lauluja voisin vinkata tässä nyt vaikka kun joulu lähestyy, niin Suvi Teräsniskalla on tuommoinen kuin joulun henki. Siitäpä voisin vaikka vinkata, että ottakaa ihmiset kuunteluun ja kirkastakaa taas ne omat elämän arvot näin loppuvuotta ja vuoden 2020 loppua kohti. Eli mulla on aina tämä lopetuskysymys, että mistä saa lisätietoja sun ajatuksista, niin sä oot nyt ensimmäinen Ostan asuntoja -podcastin vieraista, joiden kohtaa voi laittaa, että kuuntelet tämä Suvi Teräsniskan biisi. Joo, näin voi sanoa. Rahamedia.fi, sieltä löytyy sun blogit. Kyllä, Taloushaukka. Ja Taloushaukka löytyy myös Instagramista. Eli tämä Taloushaukka Instagramissa on se profiili, mistä löytyy näitä valokuvia sun remonttiprojekteista muun muassa. Kyllä, sieltä löytyy ja blogiakin tietenkin tässä päivittelen, niin sinnekin sitten. Ja taitaapa siellä joku ennen ja jälkeen juttu jo ollakin. Ja sulla on omat nettisivut myöskin. Joo, mun nimellä. Siellä on mun työjuttuja ja sieltä itse asiassa löytyy noita biisejäkin sitten vähän listattuna. Tämä on ollut yksi mielenkiintoisimmista haastatteluista. Sä oot kyllä jonkinmoinen kummajainen, että mulle ei heti tule mieleen ketään ihmistä, jonka kanssa mä olisin voinut keskustella ansaintalogiikoista ja 100% oman pääoman tuottoluvuista, kierrättämisestä, pienituloisuudesta, ikään kuin elämän arvona ja tavoitteena, jotta vapautta olisi paljon ja kaikkea muuta, mitä tässä on keskustellut. Eli todella mielenkiintoinen haastattelu. Tämä oli kyllä todella antoisaa saada esittää näitä kysymyksiä näin pitkälle. Taisi tulla samalla muuten Ostan asuntoja -podcastin yksi pisimmistä, ellei pisin haastattelukestolta. Ei, no niin. Joo, ja sitten tuo on sillä lailla jännä, kun
nämähän on niin kuin itselle semmoisia itsestäänselviä asioita ja oikeastaan niin kuin lähipiirillekin jo, että oltiin tuossa justiin, esimerkiksi ostettiin torista yhdet keittiökalusteet ja siinä kävi sillä lailla, että siinä vaiheessa, kun mulla oli mobile pay siinä niin kuin auki, niin se myyjä sanoi, että joo, hän voi myydä nämä sulle niin kuin sillä ja sillä hinnalla, joka oli siis vähemmän kuin mitä me oltiin just viestillä sovittu. Niin sitten mä olin vaan silleen, että aijaa, kiitos. Ja maksoin sitten sen, mitä hän pyysi, ja sitten jotenkin katsoin miestä siinä sitten autossa, kun lähdettiin ajamaan, että niin, että mitä tässä just tapahtui, niin mies oli silleen, niin, no oliko tuossa nyt jotain uutta. Että siis nämä on niitä asioita, mitä mulle tapahtuu, niin kuin ihan jatkuvasti, ja ei, lähipiiri on vaan silleen, että joo, ok. Että, ja tämä nyt oli siis yksi esimerkki, mutta nimenomaan siis just tuo, että mukava päästä jakamaan näitä ajatuksia, kun ne tuntuu niin semmoisilta ihan tavallisilta ajatuksilta, että ei niissä niinku ole sitten itselle taas sitä erikoisuusaspektia. Aina mukava päästä juttelemaan. Ja teidän asuntosijoituskaupunki on Oulu. Juu, kyllä. Eli jos tästä innostuu tarjoamaan sulle pommikuntaista sijoitusasuntoa reilusti alle markkinahinnan, niin oululaisia onnisti. Kyllä, joo. Mieluiten niin, että keittiössä olisi vielä vanhat yläkaapit tallella ja 50 luku olisi niin kuin hyvä se. Lankavetimet, onko se oikea termi niistä yksinkertaisista teräsvetimistä? Joo, mutta sitten nyt, mikä mulla nytkin on kaapit työn alla, löysin ne yhden yhtiön kellarista ja kysyin, että saanko adoptoida, niin niissä on sellaiset nätit niin kuin puiniset. Ne on tehty niin kuin ihan siitä puusta, niin ne onkin sitten niin kuin ihan näppärä kun nostaa, kun just saa maalattua siitä sievästi. Kiitos paljon. Kiitoksia. Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan. Morjesta.